laskuja. Joo, hyvä. Kiitos. Moi moi. Gaselli 80 kiittää aivan tuulispäänä heti näin maanantaina. Lähdetäänpäs jatkamaan matkaa. Liiteristä vähän saskiaa ja sitten lähdetään etsimään ruokaa. Itse asiassa minä tiedänkin jo yhden paikan, mistä ajattelin käydä katsomassa. Mitä on tarjolla? Siinä on kuulkaapas kunnon päkäätti oikein. Ford 4000. Jumaleissen. No niin, vihdoin ja viimein tuolta kyliltä on päästy veke. Tarkoituksenani oli käydä ostamassa 5 euron evästä eräästä paikasta. Siellä on tarjouksessa nyt tämän viikkoon joka päivä 5 euroa noutopöydästä. Ja sitten on juustohampurilaiset, kun ne oli euron. Mut jumaleissön sitä jonon ja ihmisten määrää. Siis jono oli, en valehtele, koko sen, mikä nyt on tämä myymälä. Niin koko sen myymälän läpi toiseen päähän. En jäänyt jonottelemaan. Täytyy käydä paremmalla tuurilla sitten joku toinen päivä. Jees, siinä olisi nämä saskiat. Liiteristä ostetut. Katsotaanpas mitä löytyy S-Marketista. Ajattelin tuossa itse sitten pyöräyttää vähän evästä. Kuvio pastaa. Sitten on herkkuja. Minä kuulkaas tykkään näistä. Ai. Kakaovanukasta. Ja sitten vaniljanmakuista. Kermavaahdolla olevaa vanukasta. Molempia 5. Eli 10 yhteensä. Siinähän onkin hyvä jälkiruoka sitten. Vetää se 10 vanukasta naamarin. Niin. Eiköhän se ala ruveta röböttele mukavasti. No jospa nyt ei kumminkaan ihan kerralla. Kerralla 10 vanukasta. Niin, ostinhan minä sitten näitä kahvijukurttiakin 5 jibaletta. Nämä on kansa hyviä. Toivottavasti tästä ei ihan mahdottoman pitkä video tulee. Sitten. Broilerin file suikale. Pari pakettia ja valkosipuli tuore juustoa. Nyt minä pistän jääkaappiin tästä näitä herkkuja osaan ja ruvetaanpas vääntämään jonkunlaista sapuskaa. Siinäpäs on 600 grammaa broilerin file suikaleita tirisemässä ja nämä kannattaa kyllä, ainakin itse ajattelin. Ja olen aina tehnyt ja tulen aina tekemään, että kypsennän nämä aivan kypsäksi. Mitä nyt edessä ne näkyy, niin en suosittele vielä syömään. Joo. Sitten. Siihen vettä vähän. Kyllä on pihalla taas aika lämmin keli. Niinpähän sitä kesällä täytyy lämmintä ollakin. Sitten talvella on
viileän pää päästään valittamaan, kun on kylmää. Kylmä. Tai kylmää. Ihan mitenkä vain. Jaha, tota ei nyt ruvetakaan heittelemään. No, minä tässä näitä hämmentelen ja lämmittelen tuota vettä tuossa, niin saa pistettyä sitten fusiilikuviopastaa kiehumaan. Jatketaanpas tuossa jonkun ajan kuluttua sitten. Nyt alkaa ruveta vaikuttamaan hieman jo sille, että voisin harkita syöväni. On ne tosissaan ollut siinä jo sen aika, että kyllä ne ihan gypsiä ovat. Suolaa. Nämähän oli maustamattomia. No. Mutta ei liikaa. Noin. Ja siinä on 600 grammaa tuota tavaraa. Sitten. Sitruunapippuria. Ne mitä täällä on jäljellä, ei täällä hirveästi taida ollakaan. No on siellä vielä. Sitruunabibriä mitäs muuta. Tuosta vähän paprikaa. Tästähän minut tuo tuuletin sammuttaa täältä poikkeen, niin pysyis nämä mausteet tuolla pannulla suurin piirtein. Pikkusen vaikuttaa, kun aikamoinen tuulen vire käy tuolta takaa päin. Oho, no niin. Eiköhän siihen nyt väriäkin tule ihan mukavasti. Joo, tuossapa toi vesi rupesi vihdoin ja viimein kiehumaan. Melkein ihan kohta kiehuu. Laitoin nimittäin ensiksi uunin päälle ja ihmettelin, että mikä jumalaisa, kun ei rupea vesi kiehumaan. Niin, kyllähän se hyvin kiehuu, jos uuni on päällä. Ja kattila on kylmällä levyllä. Sehän toimii 5/5. No niin, sehän rupesikin puuputtelemaan. Noin. Ja sitten miksailemaan. Ja. Tuossa on chiliä mulla pilkottuna. Tästähän tämä alkaa ruveta taas himpun verran etenemään. Kyllähän noi ihan mukavasti väriä otti. Sitten tosissaan siinä on chiliä pilkottuna. Noin. Hyvää chiliä. Ei ole vielä tarpeeksi kuuma päivä. Siinä on lisää vähän hiittiä. Nythän näitä voi jo vähän heitelläkin. Oho! Sitä mieltä, että tämä chili ei näköjään halua kalen suuhun. Mutta sinähän menet sinne. Noin. Ja tulet sieltä pois, mutta et tuonne levylle, vaan galen pohjattomaan kuiluun. No niin.
Mut kyllä tosissaan oli tarkoituksena niin, että olisin käynyt sieltä noukkimassa seisovan pöydän herkkuja. Niin älyttömät jonot, että ei niinku minkäänlaista tolkkua. Täytyy pyörähtää tällä viikolla joku toinen päivä sitten katselemassa, jos ei ihan noin hirveät jonot kumminkaan olisi. Juu! Antapa kuviopastan pastojen pastan palasten ten siellä kiehua. Ja sitten katsotaan mikä on lopputulos. Vai onko mitään? Kaipa se nyt jonkunlainen on. Totuuden hetki on käsillä. Millekä se maistuu oikein? Siinä on tuorekurkkua, salaatin kastiketta ja näin päin pois. Valkosipuli tuorejuustoa ja sitten pienet miksaukset päälle. Ai että! Maistellaanpas. Kuumaa aina hyvää. Juu! Tyy, mitenkä paha. Siis. Menin sanattomaksi. Ei ole kuulkaapas hyvin monimutkainen eväs valmistaa. Ja erittäin hyvää. Toi valkosipuli tuoren juusto kyllä. Ai että minkälaisen säväyksen antaa. Chili maistuu. Kylläpäs tuli hyvää. Tämä on ääretön kautta 5. Ja katsokapas minkälainen läjä tänne vielä jäi tätä herkkujen herkkua. Siinä on vielä jos toisenkin santsiannoksen vetäänsä ja iltapalaksi loput. Mutta, oho, anteeksi. Nyt ei ole ihan kohdillaan. Sori. Mutta tosissaan, nyt minä alan syömään. Juomaan hieman viilennyttä saskiaa. Laitoin nimittäin pakkaseen muutaman putelin. Ja, sittenpä se täytyy ruveta hieman pakkailemaan näitä videoita yhteen. Kun se nyt olisi? Ei vieläkään. No! Nyt en säädä enää. En skaalaa. Mihinkään minä nyt jäinkään? En muistakaan edes. No niin! Tämmönen ruoka. Näin. Maanantaina. Lämpimänä maanantaina. Oikein mukavaa maanantain jatkoa kaikille. Toivottavasti kelit hellivät muuallakin päin Suomea. Samalla lailla kuin täällä. Savon ytimessä, Savon sydämessä. Näin kuin ne tunnelmiin. Moi moi!